Kvartos. Tota hetki. New intel available. Olen. Haluatko tulitukea? No samalta tuo kai. Mä pistän tonne tohon keskelle ja tonne taakse. Täällä kameen kanssa on aika rauhallista. Etten sanoisi jopa kuollut. Mä pistän näitä takimaisille bunkkereille ja siihen keskimmäisen. Sä luttein kolmio siihen. Joo. Yhdeksän. Mistä markkeri sinä, Sannerilla, ei enää muuta? Toko riittää keke. Mihi? Pitääkö se elleen? Täm! Pitääkö se johonkin aijaa? Ei, mä sain kyvydin.